Meillä on tässä Samsungin TV tuolla ylhäällä. Se ei ole tällä hetkellä päällä. Mä voin näyttää teille ihmiset, kun teillä on tällaisia Samsung-televisio. Samsung Äly TV. Hiljaston. Nyt täällä joku muu laite kyselee, huhuilee tätä vehjettä, mutta se voi olla kytkin tai ihan mikä vaan. Ei sillä väliä. Toi on normaalia verkon kohinaa. Aletaan kattelee Ylen ykköstä. Saatatte yllättyä, siis televisiokanavaa antenniverkon kautta. Nyt laitetaan telkka päälle tosta. Mä yritän näyttää sen silleen, että näette. Noin, nyt lähtee telkka päälle tosta. Noin. Nyt lähti telkka päälle ja tässä nyt analysoidaan sitten meidän internetliikennettä tämän television osalta. Nyt siellä on telkka päällä. TV1 ja antenniverkko. Niin tässä on nyt tätä menoa, mitä täällä oikeasti tapahtuu. Eli ostamalla Samsung-television järjestätte ja ostatte, maksatte vielä siitä, että siis sekin nyt vielä jollain tavalla menisi, mutta kun täällä ei edes toimi kaikki toiminteet tässä romuvehkeessä, niin te maksatte siitä, että te voitte hommata kotiinne tällaisen vakoilijan. Te saatte tällaisen vakoilijavehkeen tänne, siis mä katselen tällä hetkellä oikeasti TV1:stä, niin tässä tää telkkari rallattaa niinku pittiä maailmalle. Tää niinku koko aika tässä puuhastaa, niinku näette. Eli Samsung TV vakoilee teitä paremmin kuin koskaan. On, eikö tää ole korealainen, etteikä se sitten etelässä niin kovin pitkä matka sinne pohjoiseen ole. Ja mä en oikein tiedä, että pitäisikö tässä itkeä vai nauraa, mutta kun te hommaatte tällaisen Samsung TV, niin varautukaa siihen, että kaikki teidän tiedot ja tilastoinnit ja kaikki menee muiden tietoon. Eli teitä voidaan kytätä hyvin, että te katsot. Niin sitten pitää vielä tehdä Samsung-tili. Samsung-tilillä takaatte sen, että tämän laitteen lähettämä informaatio voidaan varmuudella yhdistää juuri sinuun. Mä en tiedä, mitä tää EU-lainsäädäntö dikkaa tällaisesta toiminnasta ja näin, mutta tilannehan on se, että koko aika tässä lähtee ohjelmatietoa ja tietoa siitä, tossa menee kyllä Netflixin info, että täällä ollaan olemassa. Mut siis pääsääntöisesti tää lähtee Samsungille tää tieto ja Samsungilla sitten katellaan, että sä oot kattellut täällä tällaista ja sulla on telkka ollut silloin ja silloin päällä ja koko aika kytätään. Ja tosiaan Samsung-tilin tekemällä varmistat sen, että nämä lähetetyt tiedot voidaan nimenomaan yhdistää sinuun. Se on niin kuin erittäin tärkeä juttu, että Samsungilla tiedetään, mitä sä kattelet, ja sit Samsungi voi myydä teidän tietojanne mukavasti sitten niille mainosfirmoille ja sun muille. Tää ihan pelkästään siitä, että tää telkka on tossa päällä TV1:llä. Tää on TV1:llä tällä hetkellä tää vehe tässä päällä, tuolla ylhäällä. Ja mä voin todistaa sen, että nyt me laitetaan tää vehjäs ihan tästä kaukosäätimestä, näettekö kiinni? Mä yritän jotenkin saada sen näkymään tämän painalluksen. Nyt se menee kiinni. Noin. Ja nyt pitäisi tulla nämä lopetusrutiinit tähän. Niin koko aika menee nettiyhteydessä, niin pyörii Samsungille tietoa, kun teillä on tällainen laadukas Samsungin TV. Ja tosiaan plus te maksatte siitä, että te saatte tällaisen kyttäävän vehkeen tonne
tai on ihan, mä olen 100% varma, että Samsung ei noudata GDPR:ää, eikä se noudata yksityisyyden suojaa. Se perustuu mun väite siihen, että he edellyttävät Samsung-tiliä. Samsung-tili pitää oikeasti olla olemassa, jotta olevina hommat toimii. Ja nyt se meni niin sanottuun uinuskelutilaan tää vehjeski. Nyt sieltä ei tule kuin varmaan harvakseltaan jotain kyselyitä ja näin. Tällaisella vehkeellä te saatte itsellenne aika paljonkin sitten. Saatte tietojanne vedettyä sinne Samsungin servereille. Oikein mukavaa ja tietoturvallista Samsung-tilin käyttöä itse kullekin.